Today's words of wisdom, the true Christ power, will be presented in Finnish and English, with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Turkish, and Urdu. More languages are available online. For your special language, please visit www.suprememastertv.com/subtitles. Suomi on yksi maailman pohjoisimmista ja maantieteellisesti syrjäisimmistä maista, joilla on paljon upeita metsiä. Ainutlaatuinen saaristo ja vaikuttava määrä järviä. Maa tunnetaan parhaiten rauhallisuudestaan ja kauniista luonnostaan. On sanottu, että Suomi näyttää ilmasta katsoen taidokkaalta sinivihreältä palapeliltä. Koskematon maisema on hätkähdyttävän kaunis. Suomea pidetään myös nykyaikaisena Pohjoismaana, jolla on korkea elintaso ja kehittynyt talous ja teknologia. Suomalaiset ihmiset ovat aitoja ja lämminsydämisiä. He uskovat lujasti kaikkien samanarvoisuuteen. Koska suomalaiset rakastavat kauneutta, musiikkia ja taiteita, Suomen pääkaupungissa Helsingissä esiintyy joka vuosi maailmankuuluja orkestereita ja taiteilijoita. Toukokuun 30. päivänä vuonna 1999 korkein mestari Qinghai kunnioitti Helsinkiä läsnäolollaan hyväksyttyään kutsun vilpittömiltä totuudenetsijöiltä, jotka toivoivat hänen kertovan ihmisille Jumalan valtakunnasta. Toivotamme teidät nyt tervetulleeksi kuuntelemaan korkeimman mestari Qinghain luentoa Kristuksen todellinen voima, joka pidettiin Helsingissä, Suomessa, toukokuun 30. päivä 1999. Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any one of our centers near you. Beloved Master Qinghai, beloved audience and all disciples of Master, welcome to this cultural house of Helsinki on this sunny Sunday afternoon to meet our beloved teacher, the highest Master, Master Qinghai. We initiates of Finland have been sincerely praying already for a long time that our Master would visit here one day. And in this northern country, it's very far away and she's very busy, we know that very well. Today that deep wish of many hearts has become true, and today is also a very big day in this country Finland for countless families, as it is a Mother's Day here. So, respected ladies and gentlemen, in front of you now sits the highest Master, Master Qinghai. Thank you. Kiitos. How are you? How's everybody? Miten ihmisille kuuluu? It is like spring in your country, huh? On kevät teidän maassanne nähtävästi. In Finland, it is springtime now? Suomessa ja Hollannissa summer, huh? On nyt kevät tai kesä ehkä jo. But it seems like spring to me. Because yesterday I walked through the park and near the lake, and it still feel a little like spring air, and also the new leaves that just begin to come out. Minulle kaikki tämä tuntuu niin keväältä. Kävelin eilen järven ja puiston ympäristössä ja kaikki tuntuu niin keväiseltä, koska
lehdet ovat juuri puhkeamassa. The springtime always make people feel good, make me feel good. Keväällä kaikessa tuntuu aina hyvältä, minusta myös. It feels like we should renew our life. We begin everything in the very, very enthusiastic spirit. Tuntuu siltä, että meidän pitäisi uudistaa kaikki. On semmoinen hyvin innostunut henki näin keväällä. I thank you for the Finland brothers and sisters who have invited me here repeatedly. And finally, I made it to your country. Haluan kiittää kaikkia siskoja ja veljiä täällä Suomessa, että he kutsuvat minut tänne ja vihdoinkin pääsin tulemaan teidän maahanne. My God bless you and your country so much in this new coming year and the new coming era. Ja Jumalani siunaa teidän maatanne ja ensi vuotta sekä tätä tulevaa aikakautta. Because your people deserve it so much. Koska te ihmiset ansaitsette sen niin paljon. The very fine, very gentle race of people. Olette hyvin hieno ja hyvin hellä ihmiskunnan osa. In just a short time that I have arrived here until now, I have met only kindness and love everywhere on the street, in the store, in the taxi, the train, the station, everywhere. Se vähän aikaa, mitä olen ollut täällä, olen kohdannut ystävällisyyttä kaikkien taholta taksissa, joka puolella kaduilla, junassa, joka paikassa on vain ystävällisiä ihmisiä. The country is so fresh, the air so clean, everything feels so pleasant to the heart. Maa on niin raikas ja kaikki on niin puhdasta ja kaikki tuntuu sydämeen niin miellyttävältä. Even the water from the tap you can drink, so clean. Jopa juomavesi, joka tulee hanasta, on niin puhdasta. Because Onko I se drank totta, it. että sitä voi juoda, koska minä join sitä? I have drunk it this morning. Join sitä tänä aamuna, toivottavasti se on ihan okei. Because I asked the people if I can drink some water directly. They say yes, yes, and I was so happy and I drank it right away. Kysyin ihmisiltä, että voiko sitä juoda sitä hanavettä, ja he sanoivat, että kyllä, ja olin niin onnellinen ja join sitä heti. For me, if the water in the land you can drink direct from the tap is a great blessing because it feels abundant. Feel like you can drink forever and you don't have to worry. Minulle tämä on suuri siunaus, että voitte juoda suoraan tätä hanavettä, ettei tarvitse ollenkaan huolehtia sitä juodessaan. Nowadays, not every country's water you can drink. Many countries' water are very contaminated and you have to limit yourself to small bottles, and I feel very restricted. Tänä päivänä ei hyvin monessa maassa on sillä lailla, ettei tätä hanavettä voi juoda, vaan se on hyvin saastunutta, että täytyy ottaa pullovettä ja juoda sitä. Everything when we can use in abundance, we feel free and we feel very, very happy. Kaikkea, jota voimme käyttää yltäkylläisesti, se saa meidät tuntemaan itsemme vapaaksi ja onnelliseksi. Similarly, if we can make use of the blessing of God, which is inside us, then we will feel very, very free. Samoin se, jos me tunnemme se Jumalan siunauksen sydämessämme, sitä on paljon, me tunnemme itsemme todella vapaiksi. Then we don't even have to pray for God's blessing. It will always be there automatically. Meidän ei tällöin tarvitse rukoilla tätä Jumalan siunausta, se on aina siellä sisällä automaattisesti. And that's what I want to talk to you about, the freedom that is not known on this planet unless we know God, unless we know the freedom inside, the bliss, the blessing inside. Juuri tästä haluan puhua teille, tästä vapaudesta, tästä Jumalan vapaudesta sisällämme. It is lucky that we live in a free country such as Finland. On onnellista, että elämme sellaisessa vapaassa maassa kuin Suomi. And then we can even sit together and talk about the greater freedom of heaven, which we can attain right now while we are still working in this physical life.
Tällöin voimme puhua myös siitä taivaallisesta vapaudesta, jonka voimme saavuttaa tässä fyysisessä elämässämme vielä. This freedom, oh my God, Tämä vapaus voi luoda. this freedom is the greatest possession, is the greatest merit, is the greatest treasure that we can ever wish to have. Tämä vapaus on suurin siunaus, suurin ansio, suurin mitä me voimme koskaan toivoa omaavamme. Sometimes I'm just so busting inside and I just don't know how to explain this to people. Joskus minusta tuntuu vain ihan kuin räjähtäisin sisällä, enkä pysty sitä selittämään ihmisille. I look back at my life before and I look at my life now. There are difference. Kun katson elämääni, jota elin aikaisemmin, ja kun katson nyt elämääni, mitä elän nyt, niin siinä on ero. I was so bound, so limited, so restricted by myself, by all kind of convention, by all kind of prejudice, by all kind of traditional thinkings and way of life, that even though I live in a free democratic countries, I never felt truly free. Olen niin rajoittuna kaikennäköiset traditiot ja kaikki ennakkoluulot ja kaikki, vaikka asuin monissa maissa, en siltikään tuntenut itseäni todella vapaaksi. And then when I first get a glimpse of God, first get a taste of enlightenment, I thought, that's it, I am free, I felt free. Ja kun sitten sain ensimmäisen kerran näin Jumalan tunsin ja näin valaistuksen tunsin, niin ensimmäistä kertaa todellisen vapauden. But then there was just a fraction of freedom until I keep continuing to recognize this freedom, and then it grows and grows until I cannot explain no more what true freedom is. I just know I'm free. Mutta tällöin vielä se oli vain osa tätä vapautta, kunnes jatkoin sitä vapauden etsimistä ja vähitellen sitten tunnen itseni todella vapaaksi. And when I looked at some of our brothers and sisters who are still in the stage that I was before, I feel sorry. Ja kun katson sitten sisariani ja veljeni, jotka ovat siinä tilassa, missä olin itse silloin aikaisemmin, minun tulee heitä sääli. Because this freedom, every one of us can attain, but not every one of us have. Koska jokainen voi saavuttaa tämän vapauden, mutta kaikki eivät ole saavuttaneet sitä. Even enlightened people, it would take a little while to get the complete freedom. Jopa valaistuneille ihmisille kestää vähän aikaa ennen kuin pääsee tähän todelliseen vapauteen. It's not the outside freedom. It's not the outward action like you have to jump around or shouting on the street or advocate for your own freedom inside. It's just the limitless feeling of expansion, of that you could be anything you want. You could do anything you want. And yet you still remain in virtues. You still remain in God's love. You still remain in perfection. Se ei tarkoita sitä, että meidän täytyy tuolla vapauttaa, että pystymme hyppimään ja julistamaan vapauttamme. Se tarkoittaa sitä, että olemme vapaita sisäisesti ja me vielä säilyttämme siinä vapaudessa tämän viattomuutemme. And yet no one will ever be harmed, be killed or be suppressed in any way by our attaining our freedom. Ja kuitenkaan ei ketään vahingoiteta sillä, että tai painosteta tai muuten kärsi siitä, että me olemme saavuttaneet vapauden. We work so hard daily just to attain the freedom of living, the freedom of survival, so we can have enough food, we can have enough necessities to take care of our physical life. Me joudumme joka päivä tekemään niin paljon sen vapauden eteen, että saamme syötävää ja että pystymme fyysisesti sitten olemaan vapaita. So it is about time
since we have everything already in this physical comfort, it is about time we work for our spiritual freedom. Joten nyt on aika, kun me olemme fyysisesti hyvin jo mukavissa asemissa, nyt on aika pyrkiä tähän henkiseen vapauteen. It is a new season. I think we can begin to do something new, and I come here to offer you a new way, a newfound freedom that you will never regret again, that you have never found before, no matter how much money you have. Ja minun mielestäni on nyt uuden aikakauden tai uusi aikakausi, jolloin voimme aloittaa jotakin uutta, ja olen tullut tarjoamaan teille semmoista, mitä te ette voineet koskaan saada. Well, everyone offer what they have, so I offer you the best that I have. Kaikki tarjoavat sitä, mitä heillä on, joten minä tarjoan teille parasta, mitä minulla on tarjota. And this offering will never cost us anything, not even effort, because we have it inside us already. All we have to do is just to make use of it. Ja tämä, mitä tarjoan teille, se ei maksa teille mitään, koska se on jo sisällänne. Kaikki, mitä teidän tulee tehdä, on käyttää se hyväksenne. It's even cheaper than the water that I drink this morning. Se on jopa halvempaa kuin se vesi, mitä join tänä aamuna. You have to pay for water here, right? Eli meidän täytyy maksaa vedestä täällä vielä. Yeah. Tap water. Yeah. Hanavedestä. Well, even if you don't have to pay for the water, we still have to pay tax in order to make the pipe and the water tower and everything. But to drink the water of life, it means the water of blessing from God. We don't have to ever pay one penny. Se täytyy kuitenkin meidän vielä maksaa veroilla tästä, että näitä vesilinjoja vedetään, mutta tästä elämän vedestä juominen ja Jumalan veden juominen, se ei maksa yhtään penniä. And it takes as much time as just like we sleep or we rest as a coffee break. Ja siihen ei mene aikaa kuin se aika, mitä esimerkiksi kahvitauko ja se joku unesta otettu aika ehkä. We have spent a lot of time in some of the useless pursuits and which we sometimes regret later. Olemme käyttäneet paljon aikaa semmoisiin asioihin, joita myöhemmin kadumme. So now that we know how to find God, I'm going to show you. Now that we know the way to find freedom, the way to find happiness inside, we will make use of this wasting time only, the free time only, to turn into the precious discovery of the kingdom within ourselves. Nyt kun osaatte löytää Jumalan, tulen auttamaan teitä, sitten pystytte löytämään tämän vapauden, niin silloin te käytätte vain sen ajan, joka on ollut aivan hyödytöntä aikaa aikaisemmin. So there is not even a time that we need, not even effort that we need. All we have to do is know how to find God. Siihen ei tarvita mitään yrittämistä, siihen ei tarvita aikaa, siihen tarvitsee vain tietää, miten löydämme Jumalan. All of us know that sometimes we just don't know what to do also with some of our free time. Sometimes we're so bored. The time we sit on the train, the time we sit on the buses, the time we sit on the airplane, sometimes we just sit in the park and doing nothing. All these times we can turn into conductive moments to enjoy the freedom within and then manifest it also without. Meillä on niin paljon semmoista aikaa käsissämme, jolloin emme tiedä, mitä teemme. Istumme puiston penkillä, istumme junassa, bussissa, lentokoneessa. Sitten me opimme käyttämään sen ajan sitten. The people of Finland have everything already, almost. You even have one of the best telecommunication system.
Suomessa teillä on kaikkea, melkein kaikkea. Teillä on jopa yksi maailman parhaista telejärjestelmistä. I use them. Minä itse käytän niitä. I use your telephone. Käytän teidän puhelinta. Two, Minulla on 2 puhelinta. Two of the most famous. So actually, I cannot offer you any more material comfort than your country already offer itself. But I can offer you something greater than earthly possession and success. I can offer you the kingdom of God, which you have forgotten. En voi teille tarjota enää mitään materiaalista, mitään maallista hyvää, mutta voin tarjota teille Jumalan valtakunnan. And it's so easy, like you are looking at the flowers now. Ja se on niin helppoa, aivan kuin katsotte nyt näitä kukkasia tässä. Because it is so easy, I'm confident that almost all of you would want to have it. Because it is the greatest thing you can have. Ja koska se on niin helppoa, olen varma, että kaikki te haluatte sen saada, koska se on parasta, mitä voi omata. But one thing a little bit impractical that I also share the sympathy with you, it is maybe the way of life that we are used to. Yksi asia on hyvin epäkäytännöllinen ja minulla on paljon sympatiaa siihen. Se on se elämä, mihin olemme tottuneet tällä hetkellä. We are scientifically speaking originally a vegetarian beings because we have a longer intestine than those who eat flesh like tiger, for example. Me olemme tieteellisesti todetusti me olemme kasvissyöjiä, koska se on ihan meidän ruoansulatusjärjestelmä. Meillä on tämä suolisto on pidempi kuin semmoisilla eläimillä esimerkiksi, jotka syövät lihaa. But since we are being taught to being used to with eating flesh, it might be a little difficult to go back to the original way of life. Mutta koska meidät on opetettu niin perusteellisesti syömään lihaa, on hyvin vaikea mennä takaisin siihen alkuperäiseen elämänmuotoon. And for that we also have some like so-called convenient way, so you can try to get used to with vegetarian diet. And we also will teach you to cook and sample those cookbooks for you, etc., etc. Maybe that will help a little bit to facilitate your transition back to the original noble way of life. Ehkä me pystymme auttamaan tässä, että pystytte pääsemään tähän jaloon alkuperäiseen elämänmuotoon sillä, että meillä on esimerkiksi keittokirja täällä ja sitten me kokeilemme näitä kasvisruokia täällä auttaaksemme teitä. And nowadays, almost every hotel and restaurant, they have a vegetarian menu, a small one. Ja tänä päivänä melkein kaikki hotellit tarjoavat jo kasvissyöjää menuun. And in the airplane also you can demand vegetarian food. Ja myös lentokoneessa voi vaatia kasvisruokaa. But not very generous vegetarian food. I think many people still have the notion that vegetarian means only vegetable. Se ei ole hyvin runsas tämä kasvisruoka. Useimmat ihmiset tajuavat kasvisruoan, että se on pelkkiä kasviksia. Or some people think that fish is also vegetable. Ja jotkut ihmiset ajattelevat, että kala on myös vihannes. Funny idea, of course. Tietysti tämä on aika hassu. But then if many of us practice the spiritual way of life, then God will provide. Just like God has provided me these days with everything that I need, even though I travel from one country to another, not knowing where I will land it and which hotel I will have a room, because I don't book in advance. I just want to see how God will provide things for me. Ja sitten, jos harjoitamme näitä henkisiä asioita, Jumala antaa kaiken tämän meille. Kun olen nyt matkustanut ympäri maailmaa kaikissa näissä hotelleissa, niin olen nähnyt, kuinka Jumala todella antaa nämä meidän tarvitsemat tarvikkeet.
And we can survive, all right. Ja me pysymme hengissä. But of course, if we stay home and cook for ourselves, it's much more tastier and more nutritious. Mutta tietysti jos pysymme kotona ja teemme oman ruokamme, se on paljon maukkaampaa ja se on ravitsevampaa. Once we have the will, there is a way. Kun me haluamme, me myös löydämme keinon. And God really will provide everything we need. Ja Jumala antaa todella kaiken sen meille, mitä tarvitsemme. I have been traveling more than a month now, and every 2 days one country, and I have always found that I landed next to whatever I need. Olen nyt matkustanut yli kuukauden ja joka toinen päivä menen uuteen maahan ja olen huomannut, että joka paikka, johon menen, siellä on heti minulle tarvittavaa. When I was in Slovenia, I'm telling you all this experience to assure you that you will be okay. Kun olin Sloveniassa, kerron teille nyt, että Slovakiassa kerron nyt kaiken tämän teille, että huomaisitte, että teillä on kaikki ihan kunnossa. Yes. We think that we change the way of life from flesh to vegetarian, but in fact we only return to what is right, what we have forgotten. Luulemme, että vaihdamme nyt liharuoasta kasvisruokaa, mutta teemme ainoastaan kuitenkin sen, mikä on oikein. Me palaamme siihen, mikä oli oikein. And you can be courageous and decided that, okay, you follow through from today, or you can say, okay, I try first, and we have 2 ways for you to suit yourself. But vegetarian alone don't make you find God. I have to show you. Mutta kasvissyöjä tämä ei ole ainoa, jolla löydätte Jumalan. Minun täytyy näyttää teille. Then you can contact God every day, directly. Sitten voitte olla suorassa yhteydessä Jumalaan joka päivä. Just like using the Nokia or the Ericsson, to say hello. Aivan kun puhuisitte Ericssonin tai Nokian puhelimeen ja soittaisitte Jumalalle. Even more direct than that, face to face. Ja se on jopa vielä suorempaa, se on kasvatusten keskustelua. We all hear about God and heaven, but we have never seen one, so it's about time to see. Olemme kuulleet kaikki Jumalasta ja taivaasta, mutta emme ole koskaan nähneet Jumalaa. Nyt on aika nähdä Jumala. If God is there, we should be able to see him somehow. There must be a way. If heaven exists, we must be able to enter it, at least to peep, have a look. Jos Jumala on, niin meidän täytyy olla joku tapa nähdä Jumala, ja jos taivas, niin meidän täytyy myös nähdä se, ainakin meidän täytyy pystyä kurkistamaan sinne. If I am such a small, humble person and can see heaven, can talk to God, I'm sure all of you can do even better. Jos minä olen niin nöyrä pieni ihminen ja pystyn puhumaan Jumalalle, niin olen aivan varma, että tekin pystytte siihen. Your rays are much more intelligent. Te olette paljon älykkäämpiä. Or even the old lady, very old, she cleaned my room. She speaks fluently English. Jopa hyvin vanha nainen, joka siivoaa huoneen, niin hän puhuu aivan sujuvaa englantia. And in case you have worry about vegetarian diet, then don't be, because even if I am a stranger in your land and in every other land I can find my way, then you can. Jos olette huolissaan tästä kasvisruokavaliosta, älkää olko. Jopa minä, joka olen muukalainen, että teidän maassamme löydän ruokani ja te myös tulette löytämään. Vegetarianism in religion. The Baha'i Faith. Regarding the eating of animal flesh and abstinence therefrom, know thou of a certainty that, in the beginning of creation, God determined the food of every living being, and to eat contrary to that determination is not approved. Selections from the Baha'i writings of some aspects of health and healing. Buddhism. All meats eaten by living beings are of their own relatives. Lankavatara Sutra. Also, after the birth of the baby, care must be exercised not to kill any animal in order to feed the mother with meaty delicacies, and not to assemble many relatives to drink liquor or to eat meat, because at the difficult time of birth,
There are innumerable evil demons, monsters, and goblins who want to consume the smelly blood. By ignorantly and adversely resorting to the killing of animals for consumption, they bring down curses upon themselves, which are detrimental to both the mother and the baby. Ksitigarbha Sutra. Be careful during the days immediately after someone's death, not killing or destroying, or creating evil karma by worshipping or offering sacrifice to demons and deities, because such killing and slaughtering committed, or such worship performed, or such sacrifice offered, would not have even an iota of force to benefit the dead, but would entwine even more sinful karma into previous karma, making it even deeper and more serious. Thus, delay his rebirth to a good state. Karma means retribution. Ksitigarbha Sutra. Gaudai. The most important thing is to stop killing, because animals also have souls and understand like humans. If we kill and eat them, then we owe them a blood debt. Teachings of the Saints. Christianity. Meats for the belly, and the belly for meats, but God shall destroy both it and them. Holy Bible. And while the flesh was yet between their teeth, ere it was chewed, the wrath of the Lord was kindled against the people, and the Lord smote the people with a very great plague. Holy Bible. Confucianism. All men have a mind which cannot bear to see the sufferings of others. The superior man, having seen the animals alive, cannot bear to see them die. Having heard their dying cries, he cannot bear to eat their flesh. Mencius. Essenes. I am come to end the sacrifices and feasts of blood, and if ye cease not offering and eating of flesh and blood, the wrath of God shall not cease from you. Gospel of the Holy 12. Hinduism. Since you cannot bring killed animals back to life, you are responsible for killing them. Therefore, you are going to hell. There is no way for your deliverance. Adalila. He who desires to augment his own flesh by eating the flesh of other creatures lives in misery in whatever species he may take his birth. Mahabharata anew. Islam. Allah will not give mercy to anyone except those who give mercy to other creatures. Hadith. Do not allow your stomachs to become graveyards of animals. Hadith. Jainism. A true monk should not accept such food and drink as has been specially prepared for him involving the slaughter of living beings. Sutrakatanga. Judaism. And whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers that sojourn among you, that eateth any manner of blood, I will even set my face against that soul that eateth blood, and will cut him off from among his people. Holy Bible. Blood meaning flesh. Sikhism. Those mortals who consume marijuana, flesh, and wine, no matter what pilgrimages, fasts, and rituals they follow, they will all go to hell. Guru Granth Sahib. Taoism. Do not go into the mountain to catch birds and nets, nor to the water to poison fishes and minnows. Do not butcher the ox that plows your field. Tract of the Quiet Way. Tibetan Buddhism. The offering to the deities of meat obtained by killing animate beings is like offering a mother the flesh of her own child, and this is a grievous failure, the supreme path of discipleship. Zoroastrianism. Those plants I, Ahura Mazda, or God, rain down upon the earth to bring food to the faithful and fodder to the beneficent cow. Avesta. Once we surrender ourselves to God's power, once we have connected ourselves with God's power and surrender to this power, everything will be taken care of to the minute detail. Kun antaudumme Jumalan valtaan, kaikki tulee mitä pienintä yksityiskohtaa myöden hoidettua. That's how we find courage and we find all the strength to deal with all kind of obstacles and problems in this life once we are connected with God. Tällä lailla löydämme rohkeutta ja voimaa, että pystymme voittamaan kaikki esteet, kun me olemme löytäneet Jumalan. All the saints in the past, they have never ever feared death. However, the enemies want to torture them.
even cut their limbs one by one, they have always sing the glory of God because they are so blissful inside. Kaikki aikaisemmat pyhimykset, he eivät koskaan pelänneet kuolemaa, koska vaikka heitä kuinka kidutettiin, koska heillä oli sisäinen rauha, niin he tunsivat Jumalan, että heillä oli rauha. That we can be oblivious to outer influence and to the pain of the world. Doesn't matter how much the world wants to inflict suffering on us, we will not be so affected. Tällöin meihin ei tee vaikutusta kaikki tämä ulkopuolelta tuleva paha. Me voimme olla välinpitämättömiä sen suhteen. So normally I would take a taxi. My luggage is very small like this, and I have almost same clothes, wash and wear again. Normaalisti aina käytän taksia. Minun matkalaukkuni ovat hyvin pienet ja käytän samoja vaatteita, melkein pesen ne ja pistän taas päälle. So I always take a taxi. Joten käytän aina taksia. But in Slovenia, I don't know why that day there were only 2 taxis and they were taken immediately. Probably they were already ordered from previously, and so they just came, fetch the customers and go away. Ja sitten Slovakiassa, en tiedä, siellä oli vain 2 taksia ja ne oli ehkä tilattua etukäteen, koska ne tulivat ja ottivat asiakkaat ja lähtivät heti liikkeelle. There were buses, but they were full of people. Siellä oli kyllä busseja, mutta ne oli täynnä ihmisiä. There were taxi all over in the cities. It's just that day there's not in the airport, nothing. Kaupungissa oli kyllä runsaasti takseja, mutta lentokentällä ei ollut yhtään. It's first time ever happened that I don't find any taxi at any airport like that. Ja se on ensimmäinen kerta koskaan, kun en löytänyt taksia lentokentältä. So I keep waiting for a long time and there's no other taxi ever show up. Joten minä odotin eikä tullut taksia, joten minun täytyy sitten vuokrata auto. So I went and rent a car in nearby booth. I'm not a good driver. I just began 2 years ago. Joten tietysti kun minulla oli kaikki nämä siskot ja veljet siellä, jotka myös tarvitsivat kyytiä, menin sitten sinne, vuokrasin sen auton, mutta en ole kovin hyvä ajaja, koska olen vasta 2 vuotta sitten aloittanut ajamisen. I hardly drive. I normally have drivers. Yes. Minulla on yleensä kuljettaja, palkallinen kuljettaja. Just when I want to show that I'm independent, then I go out and drive myself. Silloin kun haluan näyttää, että olen itsenäinen, ajan itse. So I rented a car, and then when I finished all the paperwork and everything, it took half an hour, and then when I come out, I discovered that it's a stick shift, it's not automatic, and I have never ever driven a stick shift in my life. Ja sitten kesti puoli tuntia, kun sain kaikki autovuokraamaan paperit täytetty, ja sitten kun tulen autolle, huomaan, että se onkin vaihteella toimiva auto eikä automaattivaihteistoinen. En ole koskaan ajanut tämmöistä autoa, käsivaihdeautoa. But somehow I managed to drive to the city. Mutta jotenkin onnistun ajamaan kaupunkiin. It was a scary adventure. Se oli kyllä hyvin kokemus. Of course, I asked the father, please, you drive, because I never know how to drive this car before. Tietysti pyysin Isä Jumalaa, että ajaa autoa, koska en ole koskaan aikaisemmin ajanut tätä autoa. Yes, I'm a very simple country girl. I'm not used to with complicated mechanic stuff. Olen hyvin yksinkertainen maalaistyttö, en ole tottunut tämmöiseen monimutkaiseen mekaniikkaan. And I couldn't believe it. I drive in a strange city with no experience, nothing. I drive to the hotel in the city. En voinut uskoa, että oli totta, että pystyin ajamaan sen semmoisella autolla koko matkan kaupunkiin, eikä minulla ole mitään kokemusta. I just want to tell you that if we truly have connection with God, we have no fear, we can do anything, and we are always protected. Haluan vain kertoa, että jos meillä on yhteys Jumalaan, meidän ei tarvitse pelätä mitään. Meillä tunnemme, että meillä on tämä yhteys. Tunnemme, että olemme suojassa. So have no fear of even that we don't have food to eat, or we don't have a mean of transportation, or that any problem in life may arise.
we must be courageous and follow whatever our heart tells us that it is right. Meidän tulee olla rohkeita ja kuunnella sydäntä, joka kertoo, mikä on oikein. Meidän ei tarvitse pelätä sitä, että ei ole ruokaa syötäväksi eikä ole millä pääsee liikkeelle. You can also try to go slowly, but we are men, we can decide quick. Besides, the reason is that once we contact with God and we want to become one with God and we want to be God-like, a walking God on this planet, then we should represent His quality, which is love. And love includes all being. Tietysti voimme tehdä kaiken nopeasti tai hitaasti, mutta jos haluamme olla Jumalan työtä, tavallaan tehdä Jumalan työtä täällä maan päällä, niin silloin meidän pitää omaksua tämä Jumalan tapa. Jumala on hyvä. Thank you. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any one of our centers near you. Kiitos teille, lämminhenkiset katsojat, kun liityitte seuraamaan tämän päivästä ohjelmaamme Viisauden sanoja. Liittykää jälleen seuraamme huomenna, jolloin esitetään toinen osa korkeimman mestari Ching Hain luennosta Kristuksen todellinen voima, joka pidettiin Helsingissä, Suomessa vuonna 1999. Nyt pysykää Supreme Master television kanavalla, sillä heti huomionarvoisten uutisten jälkeen on vuorossa ohjelma Kultaisen ajan teknologia. Ohjatkoon pyhimystön viisaus aina meitä. We appreciate your warm-hearted presence for today's words of wisdom. Join us again tomorrow for part 2 of Supreme Master Ching Hai's lecture, The True Christ Power, given in Helsinki, Finland in 1999. For now, please stay tuned to Supreme Master Television for Golden Age technology coming up next, right after noteworthy news. May you always be guided by the wisdom of the saints. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.